Tervetuloa kuuntelemaan Pirkanmaan tuottajatarinoita. Oma maakunta tuottaa enemmän kuin arvasitkaan. Paije Juha Urjalasta ja täältä Urjalan Välkkilän kylästä. Ja Koivulehdon tilaa pidetään vaimoni Henna Paijan kanssa. Ja ollaan oltu tässä nyt isäntäparina vuodesta 2009 lähtien. Ja tää on niin kuin mun kotitila alun perin. Ja tässä ollaan niin kuin nyt varsinaisesti fyysisellä tällä paikalla niin kuin ollaan kolmas sukupolvi sitten, kun pidetään tätä tilaa. Edellinen sukupolvi teki 1995 tänne tilateurastamon. Meillä oli tavallaan valmis tuote, kun me tultiin tähän, mutta me ollaan lähdetty tekemään tästä oman näköistä ja tällä hetkellä toimitaan brändillä Paijan Pihattopossu. Meillä on tavoitteena saada koko suljettu oma kierto tänne ja koko ketjun omassa hallussa pellolta pöytään asti. Eli toimitaan itse maataloudessa, tuotetaan possujen rehu. Sitten meillä on erittäin moderni pihattosikala, mikä on ainut uudisrakennuksena Suomessa ja meidän mielestä meille loistava kasvatusmuoto. Tilalla toimii oma teurastamo, jonka kautta omat possut kulkee ammattitaitoinen leikkuu ja pakkaamo toiminta ja sen jälkeen me saadaan valmiit tuotteet Pirkanmaalle kauppoihin, ravintoloihin, kuluttajille, rekopiireihin, lounaspaikoille. Me pidetään tässä myös myymälää kerran viikossa auki tässä. Tilan myymälä on talvella hiukan rauhallisempaa, mutta kesällä me ollaan semmoinen erittäin aktiivinen mökkialue. Täällä on tosi paljon Tammelan, Urjalan puolelta mökkiläisiä ja silloin meidän asiakasmäärä moninkertaistuu ja tarvitaan henkilökuntaa lisää ja mökkiläiset tulee pyörillä, autoilla, lenkeillen ihan millä vaan, hevosella on käyty kaupassa ja muuta, niin meillä on silloin asiakasvirta aika reippaampaa. Se on semmoinen, että me itsekin lähdetään elämään kesäisin vielä enemmän, kun me huomataan, että meidän tuote oikeasti löytää paikkansa tosi monen ruokapöytään. Joo, ja siitä sitten vielä tykätään, niin se on ollut meille hyvä merkki. Ja aina kun asiakas tulee uudestaan myymälään, niin se on vielä parempi merkki sitten, että tuotteesta on silloin tykätty. Meillä on Urjalan ainut irtolihatiski, joka perjantai tilamyymälässä palvelee. Irtolihatiski voidaan pakata juuri sen kokoisia paketteja tai antaa sen kokoisissa pakkauksissa, mitä ihmiset haluaa, ei tule haaskuuta ja saadaan tehtyä vaikka yksi pihvi mukaan. Molemmat meistä on yrittäjäperheestä kotoisin. En ole varma, oliko se itsestäänselvyys, että lähdetään yrittäjiksi, mutta Juhalla on ollut aika selkeänä, että hän haluaa jäädä tähän tilalle. Ja sitten kun molemmat on tavallaan kasvanut siihen yrittäjyyteen, niin meille se lähti aika luonnostaan tämä, että me tehdään itselle ja omassa aikataulussa työtä on paljon, mutta me saadaan muokata itselle sopivaksi oman näköiseksi toiminnaksi. Ja aika vahvasti on menty ideologia edellä, joskin välillä realismi on mukana siinä aika vahvasti toiminnassa, mutta meillä ohjaa se eläinten hyvinvointi aika pitkälti tätä ketjua ja ympäristö on tullut uutena näkökulmana, mikä koitetaan huomioida, että toimitaan luonnon kanssa sopusoinnussa ja eläinten hyvinvointi ykkösasiana. Joo. Ja työjärjestys meillä on yleensä niin, että Hennalla on järki ja mulla on voima, että Henna tekee hyvin paljon paperipuolta ja just tätä markkinointipuolta ja sitten mulla on enemmän käytännön hommaa sitten. Yleensä se menee näin, että mä ideoin ja Juha toteuttaa. Hän on tosi hyvä toteuttaja. Ehkä. Meillä on täällä uudessa pihatossa niin lihasikapaikat, niin 850 lihasikapaikkaa ja meillä on täällä sairaskarsina ja meillä on täällä vastaanottokarsinakin, eli niitä pidetään sitten väistötiloina, että niissä ei hirveätä liikennettä ole onneksi ollut. Ja käytännössä meillä on noin 450
possua tällä hetkellä tuolla kasvamassa. Että meillä on noin 74-neliöinen karsina aina ryhmälle ja siellä pidetään sellaista noin 30 possua ja me on todettu se niin kuin käytännön kannalta parhaaksi possumääräksi sitten. Eli silloin niillä possuilla on yli 2 neliöä tilaa ja siihen sitten kesäaikaan on mahdollista saada vielä parikymmentä neliöä ulkotilaa lisää. Tämä pihattoprojekti aikanaan valmistui vuonna 2018. Sitten pohdittiin tosi pitkään, että lähdetäänkö niin kuin lainkaan, koska Suomessa ei ollut ainoatakaan referenssiä, mihin olisi päässyt tutustumaan. Että olisi niin kuin possut niin kuin sitä varten rakennetulle tai siis sitä varten rakennetussa pihatossa. Ja tätä suunniteltiin varmaan vuoden päivät suurin piirtein tätä pihattosysteemiä, kunnes saatiin sitten paperille jotain aikaiseksi. Ja peruslähtökohta oli siinä, että halutaan just sitä, että possut pääsee tönkiin olkipohjalle ja karsinat olisi tilavia. Ja muutamia semmoisia muitakin yksityiskohtia, mitkä sitten niin kuin tois niille eläimille sen stressittömän tilan olla ja elää siellä pihatossa. Se hyvinvointi kulkee meillä läpi tämän ketjun, eli ihan sieltä porsaan syntymästä asti. Me ostetaan porsaat loimaalaiselta vapaaporsitussikalalta, Levomäen vapaaporsitussikalasta. Eli silloin emakko ei ole ollut häkissä porsimassa, vaan porsaat on syntynyt vapaana ja sitten ne pääsee meille tänne pihattoon elämään. Ja tämä eläinten hyvinvointi näkyy meillä esimerkiksi kippuroista, saparoista. Ja se on se peruslähtökohta just, että kun se koko ketju on tavallaan niin kuin siinä meidän hallinnassa, niin meidän ei missään vaiheessa tarvitse eläinryhmiä sekoittaa, ei edes teurastamolle menovaiheessa, niin se näkyy siellä lihan lopputuotteen laadussa sitten se, että eläin ei pääse stressaantumaan missään vaiheessa sen elämää. Ja siellä se saparo on hyvinvoinnin mittari ja meillä kun kaikki on kippurassa tuolla, niin silloin on myöskin itse kiva tehdä töitä, kun näkee, että ne eläimet nauttii. Ne tykkää tonkiin, ne tykkää nukkua kaverin vieressä oljilla ja silloin muistetaan aina, että me on tehty jotain oikein, vaikka välillä tulee vastoinkäymisiä tämmöisellä monialaisella yrityksellä ja on paljon töitä ja tehdään 7 päivää viikossa, mutta sitten tulee näitä hyviä onnistumisen fiiliksiä, kun nähdään, että hei, näillä on hyvin ja sitten me voidaan hyvin, koska meidän eläimet voi hyvin. Ja me ollaan saatu 2018 vuonna Suomen Eläinlääkäriliiton eläinten hyvinvointipalkinto. Se palkinto merkitsi meille tosi paljon, koska eläinlääkärit eläinten hyvinvoinnin asiantuntijoina valitsi meidät silloin. Se lämmitti ja lämmittää edelleen vielä tosi paljon. Ja siitä olemme erittäin ylpeitä. Meillä on tosi kiva työporukka, todella ammattitaitoinen leikkuussa. Meillä on kokemusta todella paljon. Siellä on aika hieman varttuneempaa väkeä leikkaamassa töissä, mutta saatu myös uutta verta sinne. Meillä on ravintola-alaosaamista tullut Koposen Pekan kautta meille leikkuuseen. Hän innostui lihanleikkuun puolesta, kun on ollut koko ikästä hän asti ravintola-alalla, mutta tuntee lihan raaka-aineena todella hyvin eri fine dining paikoista. Ja sitten me voidaan hyödyntää puolin ja toisin tätä osaamista, että meiltä löytyy ravintolapuolen osaaminen sen lihanleikkuun osaamisen lisäksi. Ja sitten meidän raaka-aine sopii hyvin, mitä hän pystyy markkinoimaan sitten taas eteenpäin, kun hänellä on kontakteja paljon, niin sitten voimme keskustella aika monialaisesti meidän lihatuotteista. Voisi sanoa, että 7-8 henkeä keskimäärin työllistyy tässä meidän yrityksessä vuoden aikana. Ja hyvin paljon koneyrittäjiä työllistetään myös, että lannan levitys, kaikki maasiirtotyöt, sisältää kaivinkonetyöt, metsätyöt on hyvin pitkälti ulkoistettu sitten koneyrittäjille. Nämä palvelut ostetaan paikallisilta yrittäjiltä tietenkin, koska se sopii meidän ajatusmaailmaan. Ympäristönäkökulmat
on yritetty ottaa koko ajan enemmän ja enemmän huomioon meidän tilalla, ja me ollaan Pirkanmaan ainut hiilijalanjälki laskettu possun lihatuote toistaiseksi ainakin. Eli meillä on valmistunut hiilijalanjälkilaskenta Envitec Polisin toimesta, jossa käytiin kaikki emakkotilalta lähtien meidän tilalle. Käytiin koko viljelypuoli läpitte, maatalouspuoli, teurastamopuoli, ja saatiin sitten meidän hiilijalanjälkilukema, joka on alle suomalaisen keskiarvon. Joo. Ja se, mikä parantaa sitä meidän tosiaan sitä siinä laskennassa tullutta tulosta, on se, että hyvin pitkälle tässä pihatossa käytettävä sähkö tuotetaan aurinkoenergialla, ja sitten se rehuseus, eli ohra ja herne, mitä itse viljellään, niin säilytään tuossa tuoreviljasiilossa, jolloin se laitetaan sinne puintikosteena ja sitä ei kuivata lainkaan, niin siinä ei sitten pala fossiilisia polttoaineita lainkaan sitten siinä viljan kuivatuksessa. Ja toinen asia sitten, millä lämpö tuotetaan, koska tätä pihattoa kuitenkin lämmitetään ja koko tilakeskusta lämmitetään, niin siinä käytetään raaka-aineena puutavaraa ja hakelämmitys on se lämmitysmuoto sitten meille. Koskee myös lämmintä käyttövettä, että kaikki lämpö, mikä tällä tilalla tuotetaan, niin tulee omasta metsästä käytännössä. Joo, eli pesuvedet niistä lähtien, niin tosiaan lämmitetään kaikki sitten tuolla metsähakkeella. Mikä meille on tärkeää, niin me pyritään käyttämään myös paikallisia yrittäjiä paljon, heidän palveluitaan, niin meillä on ihan mahtava urakoitsija tässä, joka toimii sitten meille energiapuun korjaajana. Kyllä. Ja se onkin tässä hommassa tärkeää, että on paljon sidosryhmiä ja yhteistyökumppaneita, kenen kanssa pystytään olemaan tekemisissä, niin silloin hommat sujuu joustavasti, koska itse ei tällä työmäärällä niin kuin ihan kaikkeen pysty. Vaikka haluisikin, niin ei vaan vuorokaudesta loppuu tunnit ehdottomasti siinä vaiheessa, jos lähtee tekemään kaikki itse. Siinä on vanha sanonta on sellainen, että halkoliiteri tyhjenee ja lantala täyttyy, jos lähtee itse touhuun ihan kaikki mahdollisia. Eli me ollaan ylpeitä siitä, mitä tässä ollaan niin kuin saatu aikaan. Että ollaan tosiaan saatu tämä brändi nousemaan ja saatu itsemme tunnetuksi tuolla Pirkanmaalla ja muuta, mutta se mikään ei tietenkään ole tullut ilmaiseksi, että onhan se vaatinut rajusti työtä, isoja investointeja. Käytännössä pitää laittaa parasta pöytään joka päivä. Siitä voidaan ehkä hieman itseämme olkapäälle taputtaa. Me ollaan ylpeitä siitä, että meillä on hiilijalanjälki laskettu possun lihatuote ja me ollaan pidetty kaikesta maailman trendistä huolimatta niin koko ketju omassa hallussa, vaikka nykyään suuntaus on siihen, että ulkoistetaan sitä, ulkoistetaan tätä, mutta me ei ole lähdetty sille linjalle, vaan me on haluttu pitää kaikki omassa hallinnassa, jolloin me tiedetään tasan tarkkaan, miten meillä viljellään, mitä possut syö, miten ne voi, onko niillä kaikki hyvin, ja me tiedetään se koko hygieniaketju elintarvikelaitoksessa, mikä on äärettömän tarkkaa hygienistä toimintaa, niin me ollaan saatu pitää itse se koko ketju kaikesta työmäärästä huolimatta, niin me ollaan tosi ylpeitä, että me on saatu hyvä tuote aikaiseksi, ja se on meidän näköinen juttu. Me ollaan pyritty huomioimaan siihen meille tärkeät asiat. Me arvostetaan ympäristöä, me arvostetaan eläinten hyvinvointia, ja me ollaan tosi ylpeitä, että me on saatu yhdistetty ne tähän tuotteeseen, ja kuluttajat on löytänyt meidät. Ja lisäisin tuohon myös, me arvostetaan myös meidän asiakkaita, koska sehän on se äärimmäisen tärkeä osa tätä koko kokonaisuutta. Ja siitäkin voidaan olla ylpeitä, että yleensä palaute on vain positiivista, niin sitä on vaan niin kuin kiva lueskella sitten viesteistä ja kyliltä sitten aina sivukorvalla kuunnella. Mä
mä arvostan vielä sitä itse tosi paljon, että me on saatu tosi hyvä sosiaalinen verkosto tämän meidän yrityksen avulla. Meillä on hirveästi hyviä tuottajaystäviä. Meillä on tosi paljon suoramyyntiasiakkaita, joista on tullut ystäviä vuosien aikana. Meillä on todella läheiset kontaktit karitsanlihatuotantoon, naudanlihatuotantoon, nautapuoli, mitä me myydään myös naudanlihaa, niin meillä on paikallisia naudanlihatuottajia, joiden toimintaan me on päästy tutustumaan ja joiden tuotteita me saadaan markkinoille meidän kautta ja saadaan luomutilan naudanlihaa eteenpäin myytyä sitä arvostaville ja sitten meillä on ketju tosi lyhyt, me voidaan hakea naapurin tuomakselta nautaa ja me voidaan kertoa mistä se on, niin me on saatu jakaa vähän meidän toiminta-ajatusta myös muille ja sitten meistä tämä on mukavaa, kun me saadaan olla hyvien tuottajien kanssa tekemisissä ja saatu paljon uusia ystäviä tämän toiminnan avulla, vaikka se työtä onkin. Me ollaan ylpeitä muuten myös siitä, että meillä on possuilla koko ajan rehua. Meillä on 24/7 auki ruoka-automaatti siellä. Ne saa mennä ihan koska vaan syömään yöllä, päivällä, aamulla. Eikä tule kilpailua, eikä kiljuntaa, eikä stressiä siitä, että ne taistelisi siitä tilasta, että kuka pääsee syömään milloinkin. Meiltä kysytään usein, että miksi me ei olla luomussa. Meidän eläimillä on luomutasoiset olosuhteet. Me voidaan päästä eläimiä ulos. Sijoilla riittää valoa ja tilaa siinä määrin, mitä luomussa pitäisi. Meidän lääkkeiden käyttö on erittäin pientä, mutta me ei olla luomussa, koska meidän peltoala 80 hehtaaria viljelyksessä niin ei riittäisi tämän possumäärän ruokkimiseen. Me tarvittaisiin luomussa tosi paljon isompi peltomäärä ja meidän resurssit on nyt tässä, niin me halutaan ottaa meidän pelloilta mahdollisimman hyvät sadot, hyvälaatuisena. Meillä on tärkeää rehun hygieninen laatu, niin se kaatuu oikeastaan se rehuihin ja porsaisiin. Eli meillä ostetaan vapaaporsitusporsaat ja luomutasoisena me ei saataisi vapaaporsitusporsaita ostettua, niin kaatuu tavallaan markkinoihin, että meidän porsas ei ole luomu myöskään, niin tämän rehun lisäksi. Niin meillä on luomutasoiset olosuhteet, mutta possut syö tavanomaista ruokaa, niin siksi me ei olla luomussa. Mutta eläinten hyvinvoinnin kannalta ollaan täysin luomutasoisia. Toinen asia ehkä siinä luomussa vielä voisi olla ehkä se, että se hinta pomppaa kuitenkin jo niin korkealle, että ainakaan tällä volyymilla, mitä nyt tällä hetkellä tehdään, niin ei välttämättä olisi markkinaa. Eli tällä hetkellä meidän tuotteita pystyy ostamaan oikeastaan jokainen perhe. Ehdottomasti me suositellaan lähiruuaksi Paijan pihattopossua. Siitä tulee parasta pataa. Ja jos tuotteita pitää eritellä, niin meidän perheen suosikki on Kassler-pihvi. Me vaan harvoin saadaan sitä itse syödä, koska ne aika monet muutkin on huomannut tämän tuotteen, mutta meidän perheen ruokasuositus on Kassler-pihvi grilliin naturellina, marinoituna tai maustettuna. Ihan kaikkina menee. Ja talvella sitten, kun ei välttämättä halua viedä talvipakkasella grilliä pihalle, niin tämmöinen leivitetty ulkofilepihvi on äärimmäisen hyvä. Silloin se ulkofile pysyy mehevänä, kun sen leivittää. Aika vaativia tyttölapsia ruoan suhteen ja se leivitetty ulkofilepihvi menee, Kassler-pihvi menee, se on tarpeeksi muree, mehukas. Muuten aika paljon sikanautavoittosta arkea eletään. Ja on kasvisruokapäiviä myöskin. Mutta tuotteista se, mikä se meidän lippulaiva on, just tämä sikanautajauheliha, koska se on rasvaton, hyvistä raaka-aineista tehty laadukas vaihtoehto, niin se on myös ihan ehdoton asiakkaiden suosikki. Meillä sikanautaa menisi vähittäismyyntiin enemmän, mitä pystytään tekemään. Eli me on rajoitettu kaupoille ne määrät, mitä pystytään toimittamaan sikanautaa. Kuluttajat saa ostaa vielä toistaiseksi ilman rajoituksia, mutta sikanautaa liikkuu meillä viikkotasolla eniten. Ja siellä ei ole seassa koskaan mitään pakastettua. Kaikki on tehty tuoreista raaka-aineista. Siellä on meidän possu ja aina lähialueelta noudettu nauta. Ja me kerrotaan etiketissä, että minkä tilan nautaa meidän sikanaudassa on. Niin silloin asiakas voi itse tietää, että tässä on yhdistetty 2 hyvää tilaa yhteen ja saan ostaa sen. Esim. Jos urjalalainen ostaa meidän sikanautaa, niin
Se on aika isolla todennäköisyydellä urjalalaista nautaa ja urjalalaista possua ja vielä urjalalainen käyttäjä. Ja se ei ole liikkunut kuin muutamia kilometrejä se tuote. Tavoite on, että joku vuosi meidän tilalla olisi suljettu kierto luonnon kiertokulun kanssa, mutta toistaiseksi ei vielä ole täysin aukoton. Ideana suljetussa kierrossa, mihin pyrittäisiin, olisi se, että me ei pistetä ympäristöön mitään ylimääräistä, mitä sieltä otetaankaan. Me annetaan maalle saman verran, mitä me sieltä otetaan pois, ja me ei aiheuteta ympäristöön ylimääräistä kuormitusta, ja kaikki palautuu kiertoon tällä meidän tilan suljetulla systeemillä, niin se on tavoite. Ollaan aika lähellä, mutta käytetään äärettömän vähän keinolannoitteita. Karjanlanta on pääasiallinen lannoite. Käytetään itse tuotteet, mitä pellolta tulee. Pyritään tekemään ympäristön kanssa ratkaisuja, jotka parantaa ympäristön tilaa myös meidän tilan ulkopuolella. Ja just panostetaan siihen ja opiskellaan koko ajan uusia viljelymenetelmiä ja kaikkia menetelmiä just niin, että päästäisiin vähemmällä kasvinsuojeluainemäärällä ja saataisiin sitten, niin kuten esimerkiksi kerääjäkasvit, joita nyt sitten ollaan muutamia vuosia tässä harjoiteltu, niin on otettu mukaan viljelyyn ja kokemukset on ollut sen verran rohkaisevia, että sitä jatketaan sitä kehitystä ja pyritään mahdollisimman vähän tietenkin niin sanotusti tönkimään sitä maata, että mitä vähemmällä kääntelyllä siellä pääsee, niin sitä paremmin se maa sitten voi. Parasta tässä hommassa on, kun se saa asiakkailta palautetta, että he on onnistunut jossain heidän kokkailussa tai sitten ravintolat näkee eron raaka-aineessa, mitä me on toimitettu. Ja saadaan kuvia. Saadaan kuvia, me täkätään julkaisuihin, että on ollut ihan loistavaa jossain juhlissa meidän valmistamat tuotteet tai muuta, niin me eletään itse myös siitä, että me saadaan palautetta meidän tuotteista ja löydetään samanhenkisiä ihmisiä, joille kotimainen ruoka tai paikallinen ruoka on se juttu, niin me eletään ja hengitetään paljon sitä asiaa myös, että hei, meillä on samanhenkisiä ihmisiä, jotka arvostaa ruoan alkuperää. Ja se, että meillä on omaa kotimaista ruoantuotantoa, niin se on meidän tilalla se meidän juttu. Tämä Elämää maasta podcastin tuottajatarina on toteutettu Parasta Pirkanmaalta hankkeessa vuonna 2022. Almanin koulunsäätiön hallinnoimassa hankkeessa on edistetty Pirkanmaan ruokasektorin toimintaa, vahvistettu maakunnan identiteettiä ja ruokasektorin imagoa. Hankkeen on rahoittanut EU:n maaseuturahasto ja sitä valvonut Pirkanmaan ely-keskus. Voit lukea lisää Pirkanmaan ruokasektorin kehittämisestä, tuottajista, tapahtumista, ilmiöistä ja resepteistä osoitteessa www.parastapirkanmaalta.fi.